No niin, Susanna. Kerro vähän itsestäsi. Mä oon 28-vuotias ja mä asun Jokelassa. Mulla on 4-vuotias poika, et kahdesta asustellaan. Mä painoin, kun mä menin synnytysosastolle, niin vähän yli 100 kiloa, niin kun venyin sitten niin paljon. Sitten kun synnytin, siitä niin kuin jäi. Ja sitten kun mä erosin, niin siinä niin kuin parissa kuukaudessa mulla lähti yli 10 kiloa niin kuin tekemättä mitään. Niin sitten se jäi just löysäksi nahaksi siihen. Että sitä ei kuntoilulla saa pois. No mikä fiilis sulla oli, kun sä huomasit, että hetkinen, että mulla onkin tämmönen vyölaukku? Huono. Pitkään on aina ollut just, että en tykkää olla niinku missään tiukoissa vaatteissa tai mitään, ettei se näy sieltä. Et... Mitäs toi miespolitiikka? Onko ollut paljon treffejä? Välillä aina lataan Tinderin, mutta sit mä poistan sen jonkun viikon päästä, että en mä edes jaksa niinku lähteä tapaa ketään tai tommosta. Että on tullut jo vähän semmonen olo, että ei niinku innosta. Mikä on ollut kurjin tai pahin tilanne, mikä on niinku tämän ongelman takia sulle tullut eteen? Käytiin pojan kanssa uimassa, niin siellä sitten kuulin just, kun jotkut toiset äidit siinä vähän naureskeli ja pilkkas niinku tota mun alamakkaraani. Siitä tuli sitä aika ikävä fiilis, että kun eihän mä sille voi mitään. Ja... No mitä ne naiset sano? No jotain, että onneksi itsellä ei ole tuommoista löysää mahaa. Ja... Toi on kyllä tosi paskamaista. Mm. Mutta kyllä nuo ihmiset on julmia. No mitä sä luulet, että tämän leikkauksen jälkeen, miten sun elämä muuttuu? Vai muuttuuko? Ootan jo sitä, että pääsis elää semmoista elämää tai ilman tota alamakkaraa. Mut hei, mene konsultaatioon ja mä juon tossa kahvit ja joo. Tuu takaisin kertoa sit, mitä siellä tapahtuu. Joo. No kun sä nyt olet tullut tänne konsultaatioon, niin me käydään läpi sun kanssa leikkaustekniikoita, eli mihinkä se leikkausvilto tehdään, mihinkä arpi syntyy. Ja sitten me käydään läpi riskejä ja komplikaatioita sun kanssa ja katsotaan ennen ja jälkeen kuvia. Käydään läpi sitä leikkauspäivää ja sen kulkua ja kirurgeja tietenkin. Ja tätä valokuvia ja mittoja ja sitten ollaankin molemmat tietäviä. Millainen fiilis sulla jäi? Saiko se niinku tarpeeksi infoa? Joo, sain. Että kun mä yllätyin, kun mä luulin muutenkin, että se leikkaus tulee vaan niinku tavallaan tästä ihan alhaalta. Mutta se niinku ihan otetaan täältä koko mahasta ja tulee sitten uusi napa. Ja... Ha? Kaikki tommoset. Uusi joo. Napa? Joo. Et... Mitä? Uusi napa? Joo. Siis, mihin sun vanha napa lähtee? Et kun se leikataan just täältä, tai se ihan otetaan täältä kyljistä ja ihan täältä ylhäältä asti vedetään sitä löysää nahkaa pois, niin sen takia sit siihen tulee se uusi napa sitten. No onpa erikoista, mutta joo, varmasti. Mm. Uskotaan. Niin. Kuulostaa hassulta. No me lähdetään huomenna Tallinnaan sitten aamulaivalla. Joo. Millä mielellä? Innoissani. You look up with those angel eyes. I remember what I'm fighting. Oh, the victory cannot be denied. You're the fire in my bones. Oh, the song upon my soul. And I gotta let the whole world know. Every day when the sun rises, I feel love beating down. Every night when the moon is shining, I pray you'll be coming back for more. Onko sinulla niinku luottavainen fiilis? On. Että ei niinku mutta aina nyt, kun mä oon muutenkin niin jännittäjä tyyppi, että kaikki vähän tämmönen uusi juttu, niin jännittää. No tämähän nyt on sillä tavalla pikku juttu vaan, että toki mun ensimmäinen leikkaus kirurgina, mutta, mutta hyvin se varmaan menee. No nyt sä oot näin pitkällä tässä projektissa, niin mitä sä odotat, että sun elämä jatkuu sitten tämän jälkeen? Tai miten se muuttuu? No ainakin vaikka
No itseluottamus kasvaa ja on. Ja mä uskon, että musta tulee paljon iloisempi ja itse varmempi kaikesta. Kyllä mä ajattelin, että mä voisin tulla sinne leikkaukseen katsomaan, että... Joo. Jos mä saisin kokeilla vähän niitä veitsiä esimerkiksi. Mä voitaisiin tehdä sulle joku kiva pieni kepponen. Ei tarvi. Mä haluan selvittää sieltä kirurgilta, mikä se uusi napajuttu on. Joo. Koska se ei mua... Mä en nukkunut viime yönä sen takia, kun mä mietin, että... Niin. Mistä ne se uuden navan sulle saa ja mihin ne vanhat navat menee. Niin. Haluatko sä, että mä häivyn, kun sä rupeat riisumaan? Joo, kiitos. Nähdään kohta. Leija, Susanna saa tämän leikkaukselle täysin ilmaiseksi. Uh-huh. Kiitos teidän. Paljon tämmöiset maksaa, jos tulisi ihan vaan niinku tosta noin extemporea? No meillä vatsamuotoiluleikkaus maksaa 3950, joka sisältää kaiken. Eli siihen kuuluu konsultaatio, se on ilmainen, ja sitten kuuluu laivamatkat, Helsinki-Tallinna, Helsinki-autonkuljettaja, Tallinnassa satama-sairaala-satama, leikkaus, tietysti kaikki lääkkeet, anestesia, tukituotteet, täyshoitosairaalassa ja sitten jälkitarkastus 6 kuukautta sekä ompeleiden poisto. Okei. Okay. Onko sillä merkitystä, että kuinka iso se ei, löysä nahka on, mitä poistetaan, vai ei se on se sama? Kyllä. Ja sama, että jos on vaikka vatsalihakset on repeytynyt niin, ja ne pitäisi ommella yhteen, niin se kuuluu myös siihen samaan hintaan, että siitä ei tule erillistä hintaa. No onko tämä jotenkin vaarallinen leikkaus vai onko se ihan niin kuin basic? No ei se nyt ihan basic ole, että sehän on hyvin niin kuin vaativa leikkaus, pitkä leikkaus. Ja tietysti se on alueena jo semmoinen, että siinä on paljon verisuonia, kudosta, että kyllä siinä niin kuin ei ole ihan semmoinen perusleikkaus, että on vaativa kyllä. Kauan tuollaisessa menee toipua? No 4 viikkoa on niin kuin ehkä se, tai se on semmoinen niin kuin aika, milloin on täysi rasituskielto. Kivut kestää ehkä semmoinen 1-2 viikkoa. Ja sitten siitä pikkuhiljaa sitten se lähtee paranemaan. Susanna vaihtelee vaatteita nyt tuolla huoneessa, niin sinne tulee seuraavaksi anestesialääkäreeksi, niin sitten kirurgi. Kyllä. Mitä sitten tapahtuu? Sitten vaan suoraan? Sitten leikkaukseen, kyllä. Sitten hänet ohjataan leikkaussaliin. Kauan se leikkaus kestää vaan? Noin tunti, tunti 15. Okei, eli aika nopeasti sitten kuitenkin. Mm. Yksi asia, mikä mua jäi mietityttää, Susanna sanoi, että hänellä tulee uusi napa. Voitko sä selventää? Mitä tämä uusi napa juttu on? No kyseessä ei ole mitenkään kuin uusi napa, mutta se napa vaihtaa paikkaa. Koska silloin kun se leikkausvilta tehdään tänne alas, missä on sitä löysää nahkaa, ja se vedetään sitten alaspäin se iho, niin että voisi sanoa, että tästä nykyisestä ylävatsasta tulee uusi alavatsa. Niin silloin se napa vaihtaa paikkaa. Niin silloin se vanhan navan, sanotaanko reikä, niin se tulee tänne leikkaushaavan kohtaan sitten. Ahaa, kattokaa siellä Susanna on sitten leikkauspöydällä ja kohta nukkuu. Mä koitan. Tekeikö? Siellä ollaan ainakin vielä hyvillä fiiliksillä. No, siitä se lähtee. Tää näyttää olevan jännää, mutta niin on mulle. Mikäs sulla fiilis? No en tiedä, vitsi. Mä oon tässä pari päivää fiilistellyt Susannan kanssa tätä hommaa ja jännittynyt tyttö. Onnellinen siitä, että pääsee tähän leikkaukseen ja varmasti elämä muuttuu, ainakin mitä hän on itse kertonut. Itse tunto tulee takaisin ja homma alkaa toimia. Uskoisin, että tästä tulee hyvä juttu. Katsotaan sitten, kun Susanna herää, että millä fiiliksillä hän on. Mä näin äsken, että plastikkakirurgi Jyri Kullamaa meni tuonne toimistolle. Mä menen nyt vähän kyselemään, että miten leikkaus Susannan kohdalla meni. Moi Jyri! Moi! Sä leikkasit Susannan äsken
Niin. Miten leikkaus meni? Leikkaus meni aika hyvin. Ei ollut ongelmia. No miten kauan nyt sitten kestää tästä eteenpäin ennen kuin me päästään sitten Susannaa jututtamaan? Osaatko sanoa? No, uskon, että hän on nyt jo hereillä ja koska leikkaukset on nyt tunti mennyt ja kyllä te pääsette heräämään, jos haluatte puhua hänen kanssaan. Okei, se voisi olla aika kiva. Tehdäänkö hei tommosia leikkauksia myös miehille? Kyllä, nyt on siis postbariaattrisia potilaita, että ne joille on tehty siis mahalaukun pienennysleikkaus. Että kyllä niitä käy silloin tällöin. Ja myös jos ne on itse laihtunut siis vaikka 40-50 kiloa ja jää iho roikkumaan. Kyllä tehty. Okei, hyvä tietää. Kiitos, että leikkasit Susanna hyvin. No niin, ole hyvä. Okay. Me lähdetään moikkaa häntä. Joo, katsotaan. Onko se ollut Kalle? Itse on ohi. Me tuolla vähän kurkittiin, kun sä nukuit ja sua leikattiin, mutta kaikki meni kuolema tosi hienosti. Ja lähden se kiloon. Tein vähän yli kilo lähti pois. Okei. Okay. 6. Joo. Kilo 100 grammaa ylimääräistä. Okei. Okay. Millä fiiliksellä? Hyvä. Vähän tokkurainen vielä. No varmasti. Muuten hyvä. No, mutta fiilikset on varmaan aika korkealla. On. Varsinkin kun kaikki meni niin kuin pitikin. Niin, eipä. Ja näköjään ainakin ton mittarin mukaan vielä hengissä. Kello on nyt 3:15. Se oli 1:15, kun sä menit leikkaukseen. 2.5 tuntia sitten sä omistit vielä Suomen hienoimman vyölaukun. Niin. Nyt se on poissa. Vähän kyllä sattuu. No ihan varmasti. Mun henkilökohtainen sihteeri Lea, jos tuut ottamaan, otat kuvan tosta meistä, niin lähetetään Susannan perheelle valokuva, että hei, missä ollaan vieraan miehen kanssa täällä. Kello on nyt, se on itse asiassa 22.55 ja koko päivä täällä Tallinnassa. Aika kaksijakoiset fiilikset sillä tavalla ollut itsellä, että muakin jännitti tosi paljon Susannan puolesta, koska hän on aika semmoinen herkkä ihminen ja kova jännittäjä. Ja en nyt sanoisi, että pelkäs mitenkään, mutta oli jotenkin semmoinen hyvin epävarman oloinen sitten loppupeleissä. Ja mua jännitti se, että miten Susanna pääsee siitä yli. Ja hienosti se meni ja varsinkin sitten, kun käytiin siellä heräämössä. Ja näki Susanna ilmeen ja näki siitä, että kuinka onnellinen hän oikeasti on, että hän on päässyt tuohon leikkaukseen ja kaikki on mennyt hienosti. Nyt sitten kuvaustiimin kanssa tässä lepäillään tää yö ja aamulla sitten mennään Susannaa tervehtimään ja katsotaan, että millä fiiliksellä hän on silloin. Kello 8 aamulla. Nyt mennään katsoa, että onko Susanna hereillä ja miten hän voi. Ainakin ääntä kuuluu. Huomenta. Huomenta. Mitäs täällä voidaan? Ihan hyvin. Vähän sattuu. Sähän näytät ihan niin kuin hyvinvoivalta. Joo. No hoitaja kävi tuossa antaa aamulääkkeet ja sitten on vähän kävellyt vessassa kävin ja miten sulla yö meni? Saitko nukuttua? Sain. Millaiset fiilikset on nyt herätä niin sanotusti uuteen päivään ja uuteen elämään? No vähän jänskättää sit kun näkee tuo haava. Minkä niin sä et ole vielä nähnyt? En ole. Sit toi Jyri tulee kattoo ja näyttää sen. Tai niinku sit mä näen. Ja sit suihkuu pääsen kanssa sen jälkeen. Okei. Okay. Onko sä ollut yhteydessä sun perheeseen jo? On. Siellä kaikki rauhallisin mielin. Joo, no heti aamusta kaverit jo laittaa, mikä vointi.
Oletko pikkumiehen kanssa puhunut? En ole vielä. No minkälainen äiti menee takaisin? Verrattuna siihen äitiin, mikä lähti sieltä. No ainakin nyt vähän ehkä kipeämpi, mutta, mutta uskon, että parempi äiti. Osaatko sanoa niin kuin ihan konkreettisesti jotain asioita, mitä nyt tulee sitten muuttua? Vaikka okei, mä ymmärrän, että tämä on aika aikaista tässä kysyä, mutta mitä niin kuin oikeasti, mitä nyt sitten tulee muuttua? Varmasti on myös onnellinen pikkumies. Niin. Kaikki menee tosi hyvin. Mitä tää? Tosi reippaasti. Sä oot ollut tän jengin reippain. Mm. Älä nyt runtaa toisen vatsaa. Ei koske vatsaa. Älä juo vatsaa. Huhhuh, aikamoista. No niin, hei taas. Moi. Tänne mitä on mennyt? Onko hoito käynyt? On käynyt hoitoja. Joo, suihkussa on käynyt. Okei. Apteekissakin. Apteekissa? Joo. Olet se luontekin? Joo. Tämä tilanne on semmoinen, että pääset kotiin sitten tänään. Okei. Okay. Ja ompelet pois, että noin 10 päivän päästä muutamat solmut pitää katkaista. Mutta itsestään sulava lanka, että se vie aikaa pari kuukautta, kunnes se haavoilu muuttuu paremmaksi. Okei. Okay. No haluaisi se punoittaa, saat käyttää silikonilastareita. Joo. Semmosta. Okay. Mahtavaa. Päästään kotiin. Niin. Okay. Kiitos tästä. No niin. Saat leikata mut sitten seuraavaksi. Moi moi. Vau. No. Nyt lähti. Niin. No saat sä pukea vielä. No kiitos. Look up with those angel eyes. I remember what I'm fighting for. Oh, the victory cannot be denied. You're the fire in my bones. Oh, the song upon my soul. Nyt on kulunut 3 kuukautta leikkauksesta. Mä oon parantunut tosi hyvin. Et turvatusta nyt tulee vielä välillä, varsinkin kun mä oon syönyt, mut muuten on kyllä tosi hyvä olo. Mä oon tosi tyytyväinen lopputulokseen ja ihanaa, kun mä oon saanut jo itsetuntoakin takaisin. Ja heti kun on paljon itsevarmempi olo, niin on tullut treffikutsuja. Et mä oon käynyt muutamilla treffeillä ja pojankin kanssa taas uimassa. Heti kun mä palasin kouluukin, niin mun piti pyytää uudet työhousut, kun nää nyt on vähän isot nyt nykyisin mulle. Mä oon sopinut ensi viikolle PT kanssa tapaamisen, et huomaa, että mulla on tullut motivaatiokin takas tuon kuntoiluutoleikkauksen myötä, et tuloksia huomaa nyt ihan eri tavalla, kun ei oo enää vyölaukkuu edessä. Come and settle down a while. Tell me everything you're praying.